Ciao! Me oltais Sortsat ja tänään, no kyllä kaikki varmaan tietää mikä tämä on. Joo, eli tänään me tuunataan Fidget Spinner kultaiseksi ja sitten jollain teistä on mahdollisuus voittaa tämä. Se vaatii sen, että te tilaatte meidän kanavan, tykkäätte tästä videosta ja kommentoitte teidän sähköpostiosoitteen. Joten hyvä. Eiköhän aloita. Oh fuck, tää ei näytä hyvältä. Mitä paus? Noniin, ensimmäinen puoli tehty. Vittu mitään muuta me tätä. Tämän jälkeen me tehdään tällä Fidget Spinnerillä testi. Että joo. Nyt. Olisikohan. Oi paska. Ei näytä hyvältä vai mitä? Ei. Roskeaa. Ne pystyy ottaa pois myöhemmin. Toisellakin puolella. Siinä. Hieno spinneri tulee. Hei. Elätis vielä. Mä sanoinkin, että tää tulee hieno. Hei. Joo. Ja mä tiedän, että sä tarkoitat sitä. Ihan niinku. Noniin. Eli pyörii. Noniin. Nyt me odotellaan jonkun aikaa ja sitten katsotaan, miten pyörii. Se ei ollut... No. Lopputulos ei ollut ehkä mikään paras, mutta pyörii tää. Joo. No niin, nyt tehdään tällä vähän muita temppuja. Noniin. Nyt lähti. Mikä on se ensimmäinen? Tiputus. Okei. Pause. No. Tota jäi mun sormiin kiinni. No. Tippuu. Ei vittu. Oh fuck. Oh fuck. Oi. Pyörii. Ihan vitun vaivalloisesti. Tota tahme. Mutta pyörii se. Ja kokeillaan sytyttää sen. Joo. Nähdään sieltä. No. Joo. Eli tässä olisi täyskulhollinen vitun kuumaa vettä. Ja tossa on spinneri. What's gonna happen? Vittu se niin tulee sulaamaan. Joo. No niin. Me annetaan sen olla tässä 5 minuuttia ja sen jälkeen tullaan katsoa mitä tapahtuu. Juu. Elikkäs. Tämän päivän ateria. Pystyyköhän tähän koskeen? Hui vittu tää on kuuma. Joo, elikkäs. Tässä on se mitä me saatiin aikaan ja muistakaa jättää se like, tilata kanava ja kommentoida teidän sähköpostiosoite, niin voitte voittaa ilmaisen Fidget Spinnerin kuka vaan teistä. Joten näiltä puheilta se olisi ciao!